Hei, minä olen Teemu Kassila ja tämä ohjelma on Kohtaamisia sarja, joten ei muuta kuin tervetuloa tähän matkaan, joka nyt alkaa. Tällä kertaa vieraana on Tuula Koskenniemi. Joo. Ja saat hyvin mielellään esitellä itseäsi jonkun verran, koska minä en kaikkea sinun taustaasi tunne, mutta sitten meillä on tämä pääkeskustelun aihe, johon siirrymme heti sitten sen jälkeen. Mutta jos muutaman sanan sanot itsestäsi, niin... Joo. Minä olen Tuula Elisabeth Koskenniemi, Elisabeth-nimiä käytän myöskin taiteessa ja taiteen tekemisessä erityisesti, mutta tunnetaan myöskin aikanaan Leppäsen nimellä. Ja Lajatiedon messuilla ja muualla, niin mä esiinnyin usein sitten Leppäsen nimellä siinä vaiheessa, että se oli se silloinen nimike. Nyt mä olen sitten Koskenniemi ja se on antanut mulle mahdollisuuden sitten sitä kautta luotsata eteenpäin ja ottaa suuria askeleita taideterapiassa. Ja taideterapiapuolella mä pääsin tekemään potilastyötä ja voin sanoa, että liki miljoona potilasta on tullut käytyä läpi itse tavalla tai toisella. Kaikille ei toki hoitoja voinut saa antaa eikä saada, mutta se, että se on opettanut, että sanotaan niin, että ihmiset ovat opettaneet minua ja minä olen ollut altavastaajana ja oppimassa. Aivan. Ja se on niin kuin hirmuisen tärkeää sen takia, koska henkilöt, jotka käyttävät taideterapiaa apuna selkeyttämään sairastumisen syitä muun muassa ja omia asenneluonnetyyppejä erityyppisesti reagoineet, niin henkilöt ovat kokeneet musiikin kautta juuri sen oleellisen muutoksen, joka heissä itsessään alkaa syntyä ja jonka saavuttaa niin kuin taideterapian muodot ja värit ja sitä kautta niin kuin ihminen lähestyy omaa sisäistä minuuttaan. Sisäinen minuus taideterapiassa Kübler-Rossin mukaan sain hänen koulutuksensa silloin Suomessa. Ja hänen tapansa käsitellä erityyppisiä vaikeitakin sairauksia ja myöskin lapsipotilaita, ne on mieleenpainuva, koska kuolema odottavat lapset muun muassa oli hänen aiheena meidän koulutusaiheessa. Ja itse jouduin myöskin potilastyössä käsittelemään
kuolemaa odottavien aivokasvain potilaiden tilannetta. Ja jouduin luomaan elämää sinne, missä sitä tavallaan ei ollut. Mm. Ja itse olin oppilaana siinä suhteessa täysin ja oppimassa potilaiden kautta niin kuin sitä maailmaa, joka näissä erityisolosuhteissa tuli eteen. Niin tämä kaimasi, voidaan sanoa, Elisabeth Kubler-Ross, niin hänhän on maailmassa tunnettu ja nostettu tällaiseksi Women Hall of Famein myöskin, koska hän on psykiatrina tuonut hyvin merkittäviä asioita ihmiskunnalle, ainakin länsimaiseen yhteiskuntaan. Eli meille vieras kuoleman käsite on tullut huomattavasti läheisemmäksi niiden kirjojen kautta ja sen työn kautta, jota hän on lukemattomien potilaiden ja kuolevien ihmisten kanssa tehnyt. Kyllä. Avataan tätä. Tämä on mahdottoman niin kuin koskettava asia. Niin mitä kaikkea hän teki? Hänellähän oli historia myöskin niin, että joka liittyy siis hyvin dramaattisiin vaiheisiin Euroopassa. Joo, näin on. Ja hän hyvin mielellään lähti niin kuin ihmisiä auttamaan ensin pelkästään niin sanotaan avoterapialla sillä tavalla, että ryhmissä kokoonnuttiin ja halattiin ja koettiin yhdessä yhteisiä tunteita. Ja sitä kautta sitten lähestyttiin yksilönä vasta myöhemmin. Eli hänellä oli mahdollisuus ja hän käytti sitä mahdollisuutta hyväkseen nimenomaan potilaiden kohdalla, jotka tarvitsevat erityistoimenpiteitä tai syvennettyä taideterapiaa. Hänhän koki myöskin niin kuin nämä hyvin, jos ei nyt henkilökohtaisesti, niin kuitenkin tämä natsien kauheudet ja sen jälkeen hän teki tuhansien potilaiden kanssa tällaista unfinished business -työtä näistä kokemuksista käsin myös. Joo, hänellä oli siinä suhteessa salainen puolensa. Ja hän ei siitä paljon kertonut eikä meille ryhmissä tuonut sitä julki, vaan sanoi, että ne ovat asioita, jotka teidän on vaikea ymmärtää, koska te ette ole kokeneet sitä, mitä hän on saanut kokea ja joutunut kokemaan. Toisaalta hän ei mieltänyt itseänsä uhrin tilan siinä suhteessa, että hän olisi ollut niin sanotusti uhri asioille, vaan hän nimenomaisesti näki ne tehtävänä ja koki sen myöskin, että hänen tehtävänsä on tuoda oikeutta sinne, missä sitä ei muuten saada. Jos ajatellaan sanotaan joitakin kymmeniä vuosia taaksepäin, kun hän aloitti tämän työnsä nimenomaan kuolevien potilaiden parissa ja auttaen läheisiä myöskin niin kuin kokemaan nämä asiat läheisesti tai mitä tahansa siihen kuolemaan liittyy, niin minkälainen yhteiskunta oli silloin, jos ajatellaan sitä, mitä hän toi, niin eikö hän myös kokenut vastustusta? Hän koki vastustusta jopa siten, että siellä hänen kohtalokseen tuli tulipaloja ja erilaisia yllättäviäkin ikäviä asioita, joista hän sitten joutui pakenemaan ja muuttamaan vähäksi aikaa muuallekin ja tekemään erilaisia ratkaisuja säilyttääkseen työrauhan. Hän kaikessa pyrki toimimaan oikeuden puolella. Ja hän mielsi itse, että tämä on hänen haasteensa ja hänen tulee niin kuin selvitä tästä suuresta tuskasta, joka hän koki, kun se kohdistui hänen fyysiseen ja omaisuuteensa ja sitten myöskin siihen psyykkiseen puoleen, koska se oli varsin raskasta myös hänelle käydä yksin läpi kaikkea ilman muita tukipilareita. Et se oli suoranainen ihme, että hän selvisi niin loistavasti kuitenkin loppujen lopuksi asioiden
niin kääntyessä häntä vastaan. Niin mikä oli tämä uusi asia, jonka hän toi meille kuolemasta tai kuoleman? Mielestäni siihen on montakin vastausta. Niin. Ja hän uskoi tällaisen jälleen syntymisen mahdollisuuteen. Että sielu aina syntyy uudestaan ja uudestaan. Ja se oli yksi niistä virstanpylväistä, joita hän kannatti. Ja hän koki, että ihmisen syntymä sinällänsä sisältää myöskin menneen elämän muistot. Ja hän sitten teki ison professuurityön, jossa hän sai kuolevalta potilaalta luvan asentaa kamera kuolematilanteeseen, jolla kameralla sitten kuvattiin, kuinka omaiset saapuivat paikalle häntä noutamaan. Ja tuo filmi mä olen nähnyt. Ja se on todella ainutkertaista, mitä yleensäkin ollaan kukaan saanut ja saavuttanut elämässään. Mitä tarkoittaa tässä tapauksessa, kun läheiset tulivat häntä hakemaan? Puhutaanko fyysisestä kehosta vai jostakin toisista tasoista? Ei, kyllä se oli ihan fyysisen kehon kautta tapahtunut ja se olikin tässä niin kuin se suuri sensaatio tietyllä tavalla, koska kukaan ei varmaankaan uskonut hänen pystyvän sitä osoittamaan, että sielun kontaktissa kuoleva saa yhteyden omaisiinsa. Edesmenneisiin omaisiin. Kyllä. Ja se oli siinä filmissä se niin kuin tärkein opetus on se, että silloin kun ihminen olettaa, että hän on yksin, niin hän ei tavallaan ole, hän ei ole yksin, vaan eikä yksinäinenkään, vaan hän on mieleltään kuin lapsi, joka saa nähdä uudestaan kaiken kauniin ja hyvän. Et siinä tuli siinä filmissä esille se hyvyys, tavallaan se psyykkinen hyvyys ja uuden elämän alkamisen ilo. Eli se kuolema sisälsi myöskin ilon mukanaan. Ei pelkästään negatiivisia, miinusmerkkisiä asioita, vaan ehdottomasti niin kuin kaunista kauneutta ja sellaista sisäistä valoa, jonka voi syntyä vain siinä, kun ihminen luottaa oman elämänsä kaareen. Mistä johtuu sitten se, että me näemme kuitenkin paljon dramaattisempia tai traagisimpia kuolemia, joissa tätä iloa, tätä kokemusta ei näytä syntyneen? Joo, se useimmiten ihminen fiksoituu tavallaan kokemaan tämän maallisen ajan tavoin. Ja tavallaan hänellä ei ole niin kuin henkinen puoli avautunut. Hänellä ei ole sisäistä minuutta sillä tavalla kehittyneessä tilassa, että hän olisi vielä valmis luopumaan maallisesta ja luovuttamaan tavallaan itsensä myöskin positiivisille asioille. Eli kuolemaa niin kuin pelätään ja se opetettu malli tulee lapsuudesta. Ja ne opitut mallit, jotka lapsi 6 vuoden iässä kokee, niin siihen sisältyy juuri tämä menettämisen pelko. Ja tämä menettämisen pelko, se tulee uudestaan sitten kuolematilanteessa ja se on toisintona tietyllä tavalla usein henkilöillä, jotka joutuvat täältä poistumaan. Vastentahtoiset poistumiset, selkeästi huomannut potilastyössä sen, että vastentahtoinen lähtö on hyvin vaikea ja potilaan kannalta niin se on äärettömän vaikea silloin, kun se sisäinen henkinen työ ei ole tehty. Ja persona joutuu keskeneräisenä tavallaan taistelemaan ja yrittämään ymmärtää kaikkea kokemansa, näkemänsä ja tuntemansa. Ja kuolevien potilaiden kanssa olen työskennellyt nyt sen 27 vuotta. Ja oppinut heiltä nimenomaan niitä asioita taideterapiassa, jota harvemmin käsitellään ja joita yleensäkään niin kuin tuodaan julki,
koska ne ovat kätkettyjä tavallaan sielun sisäisessä minuudessa piilotettuna ja niitä ei paljasteta yleisesti mihinkään, mutta sen kuva ja piirustus tekee siitä sen todellisen. Ja se todellisuus tulee sitten värien ja muotojen kautta esille kuvasta, jossa hän sitten tavallaan askeltaa tavallaan sitä elämää päivästä päivään ja kellonajasta toiseen kellonaikaan. Ja se jako tavallaan, missä ja miten se kulkee, niin se riippuu niin potilaan tilasta ja siitä syvyydestä, millä tavalla hän on pystynyt käsittelemään omaa elämäänsä. Siis taideterapia on yksi keino auttaa ihmistä keskeneräisten asioiden selvittämisestä, jotka toimivat eräänlaisena esteenä, että me emme vapaudu kokemaan kuoleman kauneutta. Juuri näin. No, onko muita keinoja, millä se tapahtuu, jos ei taideterapia ole? No, mä pääsin Reumasäätiön kuntoutuskeskuksessa tekemään tutkimustyötä siellä 3 vuotta, ja siellä me kehitimme menetelmän uima-altaassa sielun kokemuksen, eli sielun sisäinen syntymä, ja sitten myöskin samalla niin kuin annoimme mahdollisuuden vapauttaa kipu pois kehosta. Ja tässä oli mukana lääkäri Matti Laulainen, ja hänen johdollaan mä sitten sain luvan tehdä tätä, ja sijoitettiin 4 hoitajaa, otettiin uima-altaaseen. Toiset 2 oli siellä käsissä pitämässä kiinni, ja sitten toiset oli jaloissa. Ja siellä oli sitten alla kelluke, joka sitten mahdollisti sen, että se on turvallista. Ja sillä tavalla pystytään musiikin avulla henkilö tavallaan taannuttamaan kokemuksia menneistä ja nykyisestä ja sitten tulevasta. Että se ihan riippuu siitä, mitä me haemme ja millä tavalla me haluamme tämän potilaan tilannetta parantaa. Et jos hänellä on jatkuvia voimakkaita kipuja ja lääkkeet ei tehoa ja hoidot on niin kun vaikea löytää enää hoitokeitoja uusia, niin sellaisissa tilanteissa me sitten käytetään vettä. Ja terapeuttina itse niin voisin kuvitella, että tuo on mitä ideaalisin tämmöinen rentouttava tila, vähän niin kuin kohdun kaltainen tila, jossa pääsemme niin kuin hypnoottiseen transsiin tavallaan. Kyllä, juuri näin. Näinkö näin? Ja syntymäkokemuksista me aloitamme tämän meidän vesijuttumme. Ja se aloittaa siitä, että ihminen ensin syntyy maailmaan. Hän syntyy siinä meidän pitäessä häntä yllä sitten pinnalla ja sillä tavalla hän sitten musiikin avulla tavallaan siinä sitten taantuu ja hänen kokemuksensa muuntuvat. Onko tämä tuttu, tämä tällainen suolavettä sisältävä tämmöinen kammionomainen kehitetty tankki tai säiliö, jossa ihminen makaa suolavedessä? Joo, jossain filmissä olen nähnyt kyllä ainoastaan, mutta et meillä ei ole kokemusta suolavedestä muuta kuin silloin Peurungan kuntoutuskeskuksen aikana. Me kyllä kokeilimme sitä 2-3 vuotta, melkein 3 vuotta saatiin pitää sillä tavalla, että mä sain idean, että kaikkiin uima-altoihin laitetaan merisuola. Ja pistettiin kaikki muut koneet seis ja se toimi hyvin. Joo, sehän se toimi pitää, hyvin se 3 vuotta. Pitää kehon niin kuin pinnalla enemmän. Mä oon kokenut tämän just tässä kyseisessä kuvaamassa tankissa, niin kyllä, siellä oli jonkinlaista musiikkia, jos halusi, mutta, tai värejä, pikkusen, mutta minun mielestäni se oli oikein miellyttävää siellä maata niin kuin silmät kiinni ja tuntea se energia. Niin se tämmöinen energia, mutta sitten se tila tavallaan, jo sen kehollisen tilan kokemisen kautta pääsee tämmöiseen primaalitilaan. Joo, aivan. Aivan juuri niin. Meillä tehtiin tämä meidän suolajuttu, niin projekti, niin se tehtiin siinä niin sanotun juoksualtaassa, joka on useita 100 metriä. Ja
pitkä vastavirta menetelmällä. Eli siinä pistettiin vastavirta päälle ja sitten se kuitenkin pidettiin kiinni siitä potilasta. Aivan. Ja sitten kuljetettiin hiljaa autojen mukana. Se oli tavattoman viehättävän näköistä. Joo. Ja se toimi hyvin. Miten onko tästä tullut jotakin sellaisia tuloksia, jotka ovat vieneet tätä asiaa eteenpäin? Ei valitettavasti. Se oli niin uutta, että tavallaan jotkut lääkärit eivät kerta kaikkiaan ymmärtäneet, hymähtelivät vaan siitä. Että meillä oli 8 lääkäriä, parhaana aikana 12 lääkäriä, ja heidän osallistuminen ja ymmärrys niin kuin asioista niin ei ollut myönteinen sen takia, koska se oli heille liian vierasta. Heidän sielutieto muistinsa tavallaan ei korreloitunut siinä takaisin. Se ei antanut sitten mitään vastineita. Eikö tämä Kubler-Rossin merkittävä työ ja hyvin laajamittainenkin sellainen asioiden niin kuin todentaminen ja erilaiset niin kuin alueet, osa-alueet siinä, joo, niin eikö tämmöinen tieteellinen työ, jota hän teki, niin eikö se resonoi tässä meidän maassamme? Joo, valitettavasti tiedepiirissä. Pienissä piireissä pyrkii tulemaan esiin, mutta suuremmissa, laajemmissa tietoisuudessa niin se ei ole saanut riittävää ansaitsemansa huomiota. Et kyllä se on valitettava tosiasia, että meidän pitäisi perustaa sellainen yhdistys, joka nimenomaan tuottaisi ja tukisi kaikkia hänen suosimaansa terapiamuotoja, koska niitä on useita erityyppisiä muotoja, joita hän käyttää, muun muassa halausta ja monia näitä muita sellaisia tottuneita ja niihin, mihin me olemme jo törmänneetkin tavallaan joissakin toisissa yhteyksissä. Mutta se, että Kubler-Rossin maine, mä koulutin myöskin psykologit, psykiatrit ja lääkäreitä Peurungassa, ja meillä oli omat ryhmät, niin mun täytyy sanoa, että hyvin harvat oli koskaan kuullutkaan mistään Kubler-Rossista. Eli alkulähtökohta oli aina ei tiedä pohjalla. Ja sitten kun lähdettiin kertomaan enemmän, niin sitten he lähtivät itse lukemaan sitä ja yrittivät sitten jotain saada. Ja sitten oli monta kertaa iltaistuntoja sillä tavalla, että sitten kyselytunteja. Että me vastattiin sitten Timon kanssa siitä, mitä me tiesimme, ja koitimme sitten täydentää sitä heidän tietoaan. Mutta se on hyvin minimaalisessa määrässä saatu huomiota. Et mun mielestä se on sääli. Niin, se on totta. Se on suuri sääli, koska me olemme menettämässä hyvin tärkeitä osa-alueita siinä, kun emme huomioi Kubler-Rossin oivalluksia ja rakkauden ja halaamisen merkitystä ja ihmisen lähestymistä todelliseen ihmisyyteen, koska hän tavallaan niin kuin murtaa totunnaisen rakkauden lähettiläänä, niin kuin tavallaan sen totunnaisen olemuksen, niin hän tavallaan kuin avaa sielun auki rakkaudelle sillä omalla hoidollaan. Se on niin kuin, se on todella merkittävää, mitä hän on saanut aikaan, ja sitä ei ihmiset niin kuin ymmärrä. Se on tavallaan niin kuin, se ehkä nähdään liian paljon konkreettisena tasolla eikä tunnetasolla, ja sitä ei osata niin kuin mieltää riittävästi tunnetason kokemuksena. Ja se pyritään näkemään vain tämmöisenä konkreettisena tapahtumasarjana. Ja siinä on se, että meidät opetetaan koulussa jo tavallaan näkemään asioille ja antamalla niille nimi. Mutta tässä kohdin taas Kubler-Rossia ei voi verrata siihen niin sanottuun koulutietoon, koska se on täysin omassa liemessään uiva ja oleva todellisuus ja totuus. Tästä on hyvä siirtyä vaikka tuohon kaulassasi kantamaasi perhoseen, koska olen jotakin kuullut siitä, sen perhosen merkitys
on aika suuri. On. Ja voidaan tässä aasinsiltana ajatella myöskin sitä, että kuinka tällaisten uusien asioiden tai meille vieraiden asioiden niin kuin tuleminen todeksi tietoisuudessamme tai tajunnassamme ja tietona yleensä yhteiskunnassa, niin kestää aikansa. Ja sehän on kuin perhonen, joka sitten kehittyy toukkavaiheesta johonkin muuhun. Niin kerros, mitäs tuo... Joo, Kübler-Rossin ehkä kaikkein tärkein opetus on juuri tämä perhonen sen takia, koska perhonen ilmaisi Auschwitzissa aikanaan jokainen sielu, joka seuraavana päivänä joutui kokemaan poiston, niin he piirsivät tikulla hiekkaan perhosen tai ilmapallon. Mm. Ja siinä oli kaksi vaihtoehtoa, että useimmiten se oli perhonen. Mm. Ja siitä Kübler-Ross havahtui siihen, että miten nämä lapset voivat tietää, että heidän lähtönsä on huomenna. Ja aina vuorokausi ennen, kun tiesi seuraavan vuorokauden tulosta, niin juuri nämä lapset, jotka tiesivät, että huomenna on hänen vuoronsa, niin siihen liittyy perhonen. Ja Kübler-Rossi, kun opetti meitä ymmärtämään ja oivaltamaan niin kuin lapsen visuaalista kieltä piirtämällä, pelkästään piirtämällä hiekkaan tiettyjä merkkejä, niin se avasi niin kuin ihan uuden mahdollisuuden tarkastella lapsen todellista tietoisuutta, että miten valmis lapsi tavallaan oli jo siirtymään toiseen tilaan. Mm. Että se, että jos lapsi ei olisi ollut valmis siihen tavallaan ja ymmärtänyt sitä, niin hän ei olisi sieluna pystynyt niin kuin vapauttamaan sitä sielun ainestaan, vaan hän olisi alkanut taistella tavallaan sitä vastaan. Mutta näin ei käynyt, vaan ne olivat alistettuna ja alisteisia tunteita sisäisellä tunnetasolla. Et mä miellän sen itse niin kuin hyvin traumaattiseksi ja dramaattiseksi tapahtumasarjaksi piirtää se perhonen. Tai sitten ilmapallo. Et se kertoo aika paljon siitä, millä tavalla taideterapia pystyy auttamaan nykyisinkin lapsipotilaita. Mä olen työskennellyt jonkun verran nyt lapsipotilaiden kanssa ja mulla oli tämmöinen 3 vuoden luusyöpäpoika, Lauri-poika, jonka elämää mä sain pidentää 2 vuodella. Ja se oli tavallaan mun tutkimustyössä ensimmäinen sellainen konkreettinen opinnäyte. Ja mä olen ylpeä siitä, että mä olen saanut sen tehdä ja saanut olla olemassa sitten täällä maan päällä juuri hänen takiaan, koska tämä Lauri-poika opetti minulle niin paljon sellaista, mitä mä en olisi koskaan voinut oppia ilman häntä. Ja Laurin jälkeen sitten mä keskityin muihin potilaisiin, Aspergerin syndroomalapsiin, ja mulle tuli Tampereen kaupungilta terapiaan, ja sitten niiden kanssa mä oon työskennellyt myöskin, ja sitten ollut muita erityislapsiryhmiä musiikkipuolella. Mä sain konservatoriosta erityislahjakkaiden lasten ryhmän, jossa oli 7-8 erityisen lahjakasta lasta, jotka tarvitsivat, oli eri puolta maailmaa, niin he tarvitsivat kontaktia niin kuin musiikin luomiseksi väreiksi. Me luotiin sekä musiikkia väreiksi, että sitten taas vastaavasti loimme musiikkia väreistä. Ja opetin heille sitten tämän tekniikan. Että mä olen aika paljon koittanut niin kuin lasten kautta oppia itse, jotta mä saisin sitä pohjapintaa hiukan avattua lasten kohdalla. Ja onnistuin siinä suhteellisen hyvin, ottaen huomioon, että se oli sellaista hapuilevaa alkua. Ensi alkua, että kyllä sitten siinä koki olevansa
olevansa kuitenkin niin kuin vain oppilas myös itse. Mutta näitä erityislahjakkaita lapsia, joita sitten Suomeen tuotetaan perheineen, heidän soittonsa ja heidän mahtava osaamisensa, niin se on käsittämätöntä, mitä lapsi osaa tehdä vasta 6-vuotiaana. Ne oli 6-9-vuotiaita, että ryhmä, mikä mulla oli. Joo, tämä vetää hiljaiseksi, koska se koskettaa niin läheltä jotakin sellaista aluetta, joka meissä kaikissa on, joka on merkityksellistä. Ja sillä lailla voisi ajatella, että se on elämän tarkoitus kokea tätä ja eikä ohittaa tällaisia tilanteita, jotka tuntuvat vaikeilta, mutta elää niiden kanssa. Ja kiitän kovasti tästä mahdollisuudesta saada kuulla näitä, vaikuttavia asioita ja merkittävää työtä, jota olet tehnyt. Haluatko lopuksi vielä tässä sanoa jotakin sellaista, joka olisi tarpeen lisätä? Joo, ehkä se, mikä tässä taideterapiasanassa eniten herättää huomiota, on se, että kun minä en osaa piirtää, niin tämä lause on se, joka haluaisin korjata, että jokainen osaa piirtää viivan ja jättää oman jälkensä tavalla tai toisella. Et piirustustaidosta ei ole kysymys taideterapiassa, vaan kysymys on nimenomaan prosessista, joka synnyttää luovaa luomista. Steiner-koulussa, kun olen ollut siellä, kun ensimmäisellä luokalla 30-40 lasta kokoontuu samaan tilaan ja jännittyneenä odottaa tätä kouluelämän alkua, niin ensimmäinen tehtävä, joka siellä lapsille annetaan yhteisesti, on suoran ja käyrän viivan piirtäminen taululle. Ja kukin oppilas vuorollaan käy taululla piirtämässä tämän. Ja se on mahtava kokemus. Vieläkin muistan sen ja olen ymmärtänyt sen paremmin vanhempana. Joo. Mutta se on täynnä pieniä, yksilöllisiä, suoria ja käyriä viivoja. Vau. Wow. Aivan ihana kuulla. Joo, se. Olipa ihana. Joo, kyllä Steiner-koulussa mä opetin Kaarin ja Sven Mansikkalan, joka olivat siellä siihen aikaan, niin mä kävin kouluttamassa heille taideterapiaa. Eli mä olin kouluttanut myöskin heidät tavallaan silloin alkuvaiheessa. Ja se oli tavallaan ihana haaste. Sven Mansikkala. Joo, niin hän oli veljeni luokanopettaja. Just. Joo. Näin se rumpu menee pyörien eteenpäin. Näin. Kiitos tästä haastattelusta. Kiitoksia. Tämä oli ilo saada tulla. Thank you.